Hevauta, hevauta, boys and girls, mikä meininki. Tänään on aikamoinen lauantai-päivä. Päivä on kuin morsian. Sininen taivas ja aurinko porottaa. Muistakaa käyttää kuin aurinkovoiteet tämmöisiin päivinä. Niitäkin laitoin tossa just ennen kuin lähi. Mä oon tässä autopesua edessä. Venttaali just pääsin peseen auton. Ja sitten lähden ajaa tonne kohti Munkan poolia. Nähdään siellä muutama frendi. Ja otellaan muutamia klippejä. Tsekataan mitä päivä tuo tullessaan. Eiköhän vähän tää etenee. Päästiin tänne Munkahuudeelle. Aika nätin näköistä. Tää on jengi nauttii auringosta ja tsekatko sinne. Siellä on jonkun 6-vuotissynttärit. Se on oikee. Siellä on kunkas Munkan puuli näkyy. Siellä on tuo dude, joka istuu tuolla noin Alex. Mitäs Alex puuhaa? Tää se duunailee siellä. Zoomataan. Hieroo se jalkaa. Ottamassa halteria, katsoo kohta. Tää on tämmönen. Tsekataas vähän. Tämmönen kundei. Pari ledgeä siellä. Sitten on tämmösiä bumpeja. Tiedätkö tähän mun paras lämmittelymestä ainakaan OJille? Mut tsekataan, jäädäks me tähän vai ei. Vai sä bia, Alex? Mitä sä puuhailet? Lämmittele jalka. Okei, okay. No niin. Alex on ihan liekeis siellä. Tsekataan tuleeks sieltä jotain. Come on man! Show me what you got! Me just tultiin tähän, näin mä en oo sit edes astunut laudan päälle vielä. Oi, vähän ruosteiset ledget. Oi, tästä lähtee. Nyt varmaan hetki väännetään tää on tämmönen. Tää on remonttia, tuolla reunalla näkyy tämmösiä aitoja. Mutta tais varmaan vähän isompi. Nyt tsekataan. Hetki tässä voidaan vääntää. Äijä porottaa klippi. Sitten me ehkä vähän tää etenee. Haluatko ottaa tää suoraan? Suoraan, okei. Otetaan teili. Alright. Kyllä. Oi, jouduttiin luovuttaa nyt Munkkapuulin kanssa. Lähdetään etenee tuonne kohti Itä-Helsinkiin. Aleksi, haluat mennä shreddaan vähän parkkiin sinne. Eiks näin ollut? Näin on. No niin, siellä Kontula jo siintää. Kattokas se on heti kun tulee Kontula, niin siellä on heti autot rutussa. Tää onko ilmastointi painaa päälle ihan täysin. Jes, nyt mä oon päässyt tänne kauniiseen Kontula Skedeparkkiin. Näkyy tää ympäristö. Näytäs vähän Aaksi. Näytä vähän tätä hienoa täällä. Eikö se aika maitse? Oh.
Ja nyt hei, otetaan ihan ekaks. Mä oon Janun testattava kinkkiä. Katsotaan fiftari siihen miten menee. Mä yhden kerran äsken testasin siihen. Hyppäsin vaan grindaa, hyppäsin pois siitä. Katsotaan nyt, kauan siinä menee, kun saa se päälle. Ei mikään paras reita, että tällä hetkellä. Testataan. Pelottavaa toi. Älä nyt. Anna varmaan pitäis kattaa väksiä, mutta tota, mä laitan vielä. Vähän pitäis kattaa väksiä. Just jees! Vähän liikaa näin. Tuntuuhan makealta. Pitää ehkä vähän väksää tota kyllä, jos aletaan vetää enemmänkin. Ja vähän semmonen, mä en oo varma tarviks väksiä vai ei. Mut ihan jees meni. Mut tota ei kai, otetaan muutama muukin klippi täält. Myös roomisseet, Aksut ja Aleksit siellä. Checkity check check check. No niin, siellä on mestarit. Melkein. No niin, noi semmoset sessarit tänään. Nyt pitää lähteä kohti kämppiä, eikä ei omaa kämppää. Ja tota, oli grillaushommia tänään, niin pitää vihetä peli poikki suht ajoissa. Ja tota, ei mitään, rento kun hyvä sää, pitää juoda aika paljon tässä näet, kyllä tässä menee hapoilla aika nopeasti, kun tossa vääntää. Mut ei siinä, iskekästä littipeukkuu, tilatkaa kanavaa, jos te oot tilannut vielä, ja mennään seuraavassa videossa.